tuu seuraamaan mun päivää, kun mä valmistelen mocheja Japanin yliopistossa. Nyt mä lähdenkin liikkeelle tästä meidän kokoontumispaikalle ja mennään koko porukan kanssa ulos asti, koska tätähän ei todellakaan sisällä voi tehdä. Meillä on muutamat riisinkeittimet ja siellä muutama jätkä ja hakkaa ja meille heitettiin tommoset takit päälle, ettei mochit lennä vaatteisiin, kun se on tosi tahmeeta ja siinä mä hakkaan menemään sitä mochia. Se on erittäin tahmeeta, niin kuin näettekin tästä koostumuksesta. Me laitettiin tuohon riisikeittimeen, jaettiin ne kerroksittain ja tästä tuli meidän mochipaketti mukaan. Nyt me mennään valmistelemaan pöytää vähän, jauhoja pöytiin, ettei mochi jää jumiin ja oli kyllä haastava saada sitä ulos tuolta. Yritettiin koko porukan voimin. Mut sit loppujen lopuksi saatiin se sit sieltä ulos. Siinä on vähän soijatahnaa, soijaa, sokeria ja sitten keltaista jauhoa. Mä en ole ihan varma mikä se on, mutta se on jokin japanilainen paikallinen mauste tai juttu. Tässä mä laitan sokeria mun mochiin, mä yritän valmistella. Tää tuli kyllä ihan hirveän näköinen, mutta ei siinä mitään, maistuu samalta. Sitten laitetaan vielä keltaista siihen päälle ja ei muuta kuin maistelemaan ja olihan se hyvää. Kiitos paljon kun katsoit ja jätä tykkäys ja muista kommentoida, oot sä ikin maistanut mochia. Kiitos!